Mä sain myllymyksuilta ommeltavaksi tätä maailman paksuinta ja pehmeintä pellavaa vohvelia. Ja nyt mä näytän sulle, miten sä ompelet tästä ihanan pupunkorvaisen huppupyyhkeen lapselle ilman mitään kaavoja. Leikkaa ensin pyyheosaa varten suorakulmia, jonka pitkä sivu on noin 2 kertaa pidempi kuin lyhyet sivut. Taita kappale sen jälkeen kaksinkerroin ja leikkaa taitteelle noin 20 cm pituinen halkio. Leikkaa sitten 2 neliskulmaista kappaletta hupuksi. Pyöristä hupun laki. Leikkaa sitten vielä 4 kappaletta korviin. Ompele ensiksi korvien pitkät sivut yhteen, oikeat puolet vastakkain, ja käännä oikeinpäin. Käännä korvien alareunasta kulmat keskelle ja aputikkaa. Ompele sitten hupun lakisauma. Itse huolittelin nämä näkyviin jäävät saumat myös saumurilla. Huolittele seuraavaksi hupun etureuna. Käännä noin 2 senttiä nurjalle ja tikkaa päältä. Leikkaa sitten hupun etureunasta noin 10 cm levyinen kaitale irti. Aputikkaa korvat kiinni taaempaan kappaleeseen muutaman senttimetrin päähän lakisaumasta. Ompele sitten irti leikkaamasi etukappale takaisin omalle paikalleen, oikeat puolet vastakkain. Kohdista lakisauma. Nyt huppukappale on valmis. Huolittele sitten pyyhekappaleen pitkät sivut ja käännä noin sentti nurjalle. Tikkaa päältä. Käännä sitten lyhyiltä sivuilta ensin 2 senttiä nurjalle ja sen jälkeen uudelleen 2 senttiä. Tikkaa päältä. Merkkaa sitten halkioon keskitaka. Kohdista hupun keskitaka tähän merkkiin. Ja neulaa sitten huppu tasaisesti pään tielle. Huomaa, että huppu ei tule aivan eteen asti. Ompele huppu kiinni suora-ompeleella ja huolittele sen jälkeen sauma. Käännä pyyhe oikein päin ja käännä hupun edestä reunasta, jossa ei ole huppua, noin sentin verran nurjalle puolelle. Ompele ympäri asti suoralla ompeleella niin, että saumavara jää ompeleen alle. Tällä ohjalla sä voit ommella pyyhkeet ihan mistä tahansa vohvelista tai pyyhkeisiin sopivasta materiaalista, mutta itse suosittelen ehdottomasti tätä Myllymuksujen Lineo-pellavaa. Tää on tavallisiin vohvelikankaisiin verrattuna aivan unelmapehmeää ja paksua.